No joo, meillä on täällä käsijarruja, vaihdekeppiä, rattikin melkein omalla paikallaan, vähän kuumalla niitä siirtää. Ja katsotaan seuraavalla videolla, missä vaiheessa mennään tällä hetkellä. Tänään on torstai 5. huhtikuuta. Ei, onneksi. Maaliskuuta. 5. maaliskuuta. Tsiikataan koosteella, mitä ja missä tällä hetkellä mennään, kun vappuun on 2 kuukautta ja eka kisa on 2,5 kuukautta. Vittu, täältähän mahtuu ehkä poiskin. Mä oon oikistunut niin paljon. Kuulitteks te ton nauru sinne videoon? Ja nyt ollaan menty vain. Ja tähän videoon, jaha, lähtiköhän se nyt. Ja tähän video alkuun, niin hei, me kuvataan nyt Levillä talvilomalla sellainen kysy ja vastaa video. Mikäköhän se on englanniksi? Se on question and answer. Eli Q&A. Niin, heitä tähän videolle kommentteja ja kysykää jotain ihan mitä vaan, mutta me ei vastata niihin kysymyksiin, että kinkku vai juusto päälle vai alle. Vastataan sellaisiin asiallisiin kysymyksiin. Niin, kuvataan Leviltä tällainen video ihan eri paikoista, rinteistä joka paikasta. Tulee mielenkiintoinen video varmasti, kun viikon aikana kuvata. Mikäli et omista tätä YouTubea, niin harva sen omistaa, mutta mikäli sulla ei ole YouTubeen olemassa tunnuksia, niin heitä mulle IG:hen, siellä on kuva tällä hetkellä. Ja sitten Facebookissa myöskin Kaukonen sivulla on olemassa kuva, mihinkä saa heittää niitä kysymyksiä, niin me sitten Puuhiksen, JP, Jartsu ja Veera ja kaikkien kanssa katsotaan niitä, että mitä kysytään, mutta sanotaan sillä lailla, että melkein kaikki, mikä liittyy autoon tai harrastamiseen, niin niihin vastataan ja ei hypitä mitään vaikeampiakin kysymyksiä. Kysykää ihan mitä vaan. Me vastataan. Ja nyt tämän videon pari. No joo! Missä mennään, niin käydään täältä nopeasti hommat. Koko etuakselisto on maalattu. Jarrun levytkin puumalla maalannut. Ei onneksi pintoja. Meillä ei edestä puutu kuin Jarrun satulat ja Jarrun putket. Ja näytetään, kun päät on lattiin. Niin, no joo, vähän kiristellä, mutta muuten meillä on kaikki ok. Sitten jos me kurkataan tänne, niin. Ja näkyykö sinne, mutta eihän meillä täällä moottori ole, kun se on Kokkolassa. Mutta koko etuhäkki meillä on öljykuoleria vaille valmis. Vähän hipostella ehkä, ja maalaukseen. Se on kuoleripaikka, meillä on valmiina. Ja etuvalojen kiinnikkeet meillä on valmiina. Eikä meillä muuta täältä. Bensapaineen sääli on jo paikalla. Kaikki on sieltä. Jouset vaihdetaan vielä eteen ja taakse löysempiin, kun ne joskus tulee tuolta JH Soundilta. Mitäs meillä torihommissa? Konepelti omalla paikalla. Loksut omilla paikoilla. Melkein. No, lähellä ainakin. Etupuskuri, siihen nää tulee kiinnikkeet, ne kuminauhat. Joo, ja pääsyjen lyhenne. Niin, no joo, itse asiassa, koska Vicefabbi ja toi hammastangon siirto tehdään tällaisen drifterin, niin meillä napataan täältä vielä vähän palaa pois ja joutuu kyllä kuiduttamaan tonkin, eli sellaisia pieniä hommia, mutta eipä me olla maalaukseen seuraavaan kuukauteen varmastikaan menossa, koska epäilen, että Pasilla on itellä pääsiäisen asti siellä sen verran kiire sen. Kutsutaanko niitä joksikin nalleksi niitä? En mä tiedä. 02, nallekekkonen.
sellainen. Se keulasta sitten. Vai onko Puumalalla jotain sanottavaa keulasta? Ei. Se on sitä vaille. Ja jos ei joku ole huomannut, niin lakhylly on siinä. Siitäkin mun pitäisi tehdä oma video. Tehdään sitten joskus, kun on aikaa. Sisusta alkais ole silleesti, että kojelauta meillä on valmis ilman nukkaa. Se menee nukkaukseen vielä, se on tuolla jossain, mutta S13 lauta ja Joni peippo nukkaa se. Puumala pikkusen hipostelee vielä rattiakselin paikkaa, huomattiin, että se on pikkusen sivussa, niin tuodaan sitä pari senttiä vasemmalle päin. Käsijarru on ihan oikealla paikalla ja siinä on hyvä telinen, nyt ei jousta ollenkaan. Sitten IRP, toi shifteri siinä. Ja se nyt on siinä. Se odottelee, että siihen tulee. Saadaan laatikko kiinni. Joo, laatikko ja moottori, niin nähdään, että millainen välitanko sinne pitää tehdä. Penkeillä on kiinnikkeet, penkit ei joku pultata kiinni. Ja noille vetää sitten linjat. Ja akulla on ollut paikka siellä. Sitä vähän hifistellään. Ja muuten se on käytännössä toi sisustakin. On niinku pulttausta vaille. Pedalboxi meillä on siellä paikallaan ja sen paikka me ollaan katsottu. OPP pedalboxi on siitä hyvä, että siinä pystyy liikuttaa ylös, alas ja sivuille pikkusen noita polkimia, niin niitä ehkäpä tullaan vähän justeeraamaan. Karakesopin lähettämä skuuppi ei ole vielä kiinni, tai toi, niin skuuppi se on, mutta se ei ole kuin pultata. Ja seuraavaan paikkaan. Ja sit mennään tänne takapäähän. Takapää meillä on aika lailla myös valmis. Kerusäili on siellä. Kuvataan kohta vaikka enemmän sitä. Täällä on meidän takahäkki. Siinä on valojen paikat ja kaikki ja se menee maalaukseen. Siinä oli jotain pientä enää. Pultin reikiä vai? Pultin reikiä. Eli kun tulee posket tähän. Niin ihan ne pari kohtaa, mihinkä se laitetaan kiinni. Se on siinä. Sitten meillä on taka-akseli on kiinni. Siellä ei tarvitse kuin kiristellä vähän se noita pultteja muttereita. Jarrusatulat on täällä. Käsijarrusatulat. Nää tulee tällaisenä. Kerroin samalla, jos ei muistanut. Ja sitten myös takasatulat lähtee pulverimaalauksen, niistä tulee pinkit. Sellainen takapää. Ja tankki on paikallaan ja tankin täyttöputki on paikallaan. Otetaan vähän lähemmin sitten. Ja sitten tänne takapäähän. Niin tää on valmis. Tuossa on toi putkihäkkynä maassa, se menee maalaukseen. Tää maalataan muuten sitten pinkiksi kanssa tää kotelo. Kyllä. Ja 50 milli. About 50 milli. Se. Sitten tosiaan nuke on paikallaan. Sitten meillä on tuolla sisällä nuken y-haara ja tulee aiemmin suodatin sinne kans. Eli se on vähän niinku pulttausta vaille kans siellä. Ja tankin täyttö, vakiotankin täyttö on valmis. Se menee kans maalattavaksi, siitäkin tulee sit pinkki. Ja perä meillä on siellä paikallaan. Ja polttoainelinjoja sä oot jo laittanut itseasiassa kiinni. Meillä on jopa luvun. Menee jo pohjassa eteen. Yes. Ne pitää vielä putsata. Ne pitää vielä puhaltaa. Ja jos tästä vähän käännetään, niin meidän aihiot ikkunoihin on tuolla. Eli etuikkunoihin, niihin tulee vielä vähän kiinnikkeitä. Mitäs meillä vielä? Vitusti töitä. Eikä tos nyt silleen pääosas ruuvata osaa kiinni vaan osia kiinni.
Kuva saa kaikki. Ai niin, takalukko on tossa. Tossa. Sekin on suurin piirtein leikattu jo. Sekin on ihan pari minuutin homma, kun siihen vetää reijät ja tänne tapi. Tappien paikat pitää vielä laittaa tuossa häkkiin. Saadaan ensin istua se luukku kunnolla. Niin ja moottori tulee. Koska kohan moottori tulee? Sanotaan, että kuukauden sisälle. Oi oi oi, kun täällä ei ole tehty kunnolla pohjaa, niin lähtee maali tuosta. Oi voi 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 voi. Joo, sellaista. Laatikko on tossa. En tiedä, saanko sen kuvan. Saa kai mä sen kuvan, kun mä otan tällä lailla. Laatikko odottaa. Laatikko odottaa vaan moottoria. Ja moottorista sen verran tällä hetkellä, että se on moottori on pintaa plaanattu ja porattu. Joo, ylikokoon porattiin, koska vanhat männät oli ylikoon, niin käytettiin niitä. Ja ovet ollut jo suurin piirtein paikalla ja sit siellä näkyy myöskin polykarbonaattia. Että tällaista meillä tänään. 5.3. Eli 2 päivää ennen kuin tää video saapuu, koska mä lähden tästä nyt editoimaan tätä. No ihan oikeesti mä lähden nukkumaan, mut sit illalla mä editoin. Tai huomenna, koska mulla alkaa talviloma, mä lähden leville, niin näppään tän kasan, niin näette missä me mennään. Ja tosiaan noista kaikista polttoaineista, polttoainelinjastosta ja muusta tulee tietenkin omat videot ja itse asiassa pulverimaalausvideo on jo valmiina. Se lykätään ensi viikon perjantaina sitten. Kyllä. Pada bim! Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Mut mikäli hei, sä dikkasit tästä videosta, niin laita kanava seurantaa tosta. Tai seuraava jakso odotellessa, tsiika edellinen jakso tuolta. Ja muista kommentoida, kyllä mä jotain vastailen niihin.